Mukassa. Miten sitä voikaan olla näin kylmää ja kalsaa? Tuntui, että jäätyi matkalle ovelta postilaatikolle ja takaisin. Hurrrr. Kaarna, eli kavereiden kesken Karre seisoi portilla ja katseli kotiaan. Se oli tavallinen punainen tiilitalo. Sen ympärillä kasvoi muutama koivu ja pihalla oli siellä täällä pensaita se näytti autiolta. Aivan kuin siinä ei olisi asunut kukaan pitkään aikaan. Ja tottahan se olikin. He olivat tulleet edellisenä yönä Afrikasta kotiin. Oltiin kotimaan lomalla, niin kuin sitä kutsuttiin. Karren äiti ja isä olivat Namibiassa lähetystyössä ja oli aika tulla muutaman kuukauden lomalle. Ei ihan paras aika, kun Karren koulu jäi vaiheeseen, mutta mummin joutuminen sairaalaan muutti suunnitelmat. Tulti jouluksi kotiin kesän sijasta. Oli marraskuun viimeinen lauantai. Oli pimeää, kylmää ja märkää. Kyllä Karre sen oli tiennyt, mutta yllätyksenä se tuli silti. Juuri sillä hetkellä, siinä portilla seisoessaan, hän kaipasi takaisin Afrikkaan sen lämpöön ja valoon. Oli tämäkin. Täältä lähdettiin lomalle aurinkoon ja hän tuli lomalle tänne pimeään. Ei ollut reilua. Karre huomasi, että naapurin ikkunaverho heilahti. Pian ikkunalla hohti valoa. Siihen oli laitettu kynttelikkö. Ai niin, välähti Karren mielessä. Hän oli meinannut kokonaan unohtaa. Että tänään hän oli ensimmäinen adventti, tai oikeastaan sen aatto. Sitten hän katsahti kotiaan. Juu, jotain piti asialle tehdä. Valoa täytyi saada. Mutta missä ihmeessä heidän jouluvalonsa oikein olivat? Kellarissa? Mm, vintissä? Mm, Eno varastossa vai... Olikohan ne heitetty kaatopaikka kuormaan silloin aikoinaan, kun he olivat lähteneet? Hm, no, se voisikin olla tämän päivän puuha. Etsiä valoa alkavaan adventin aikaan ja käydä katsomassa mummia. Postilaatikko oli tyhjä ja karre kipaisi takaisin sisälle. Portaiden edessä oli mustaa jäätä, jota karre ei huomannut. ja naps! ilman isän rakentamaa kaidetta olisi siinä käynyt huonosti. Onneksi Karre sai kaiteesta kiinni ja pysyi pystyssä. Helpommin sanottu kuin tehty, niin siis se valon etsiminen. Karre kävi ensin läpi talonkomerot. Ei mitään. Sitten hän meni ulkovarastoon ja sen alla olevaan kellariin. Sama tulos. Pölyä oli kyllä niin paljon, että siihen meinasi tukehtua. Miten sitä voikin olla niin paljon? Ja tuntui, että se vei kyllä loputkin valot. He Ja mur. Vielä oli jäljellä vintti. Sinne mentiin katolla olevan luukun kautta. Se, että ei ollut lunta helpotti asiaa. Oli turvallisempaa kiivetä. Katto oli sateen jälkeen vähän liukas, Karri sai kuin saikin hilattua luukun pois paikoiltaan ja kiipesi siitä sisään. Onneksi mukaan oli tullut taskulamppu, sillä vintissä oli säkki pimeää. Samalla kun Karri laittoi taskulampuun valoa, hän astui askeleen eteenpäin ja kompastui. Kauniissa kaaressa kuin elokuvissa konsanaan hän tupsahti nokalleen. Tups! Onneksi siinä kohtaa oli mattokäärö, joten se pehmensi alastuloa. Köh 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 Samalla hänen taskulampuunsa syttyi valo, jonka valokeilla osoitti vanhaa CD-soitinta. Hmm. Tuon voisi viedä mummille sairaalaan ja vieressä olevan laatikon vanhoja levyjä. Ties, mitä aarteita siellä olisi. Karre pakkasine mukanaan tuomaansa reppuun, sillä muuten tavaroita olisi ollut hankala saada alas. Ei ollut jouluvaloja. Ei vintissä, ei kellarissa, ei sisällä. Oli jatkettava etsintää. Onneksi laatikossa oli myös joululevyjä. Karre kävi ne läpi ja otti niistä muutaman mukansa, kun lähti mummin luo. Voi sitä ilon pilkettä, mikä mummin silmiin syttyi, kun hän sai tuliaisensa. Ensin se syttyi, kun hän näki karren ja sitten uudestaan, kun sai joululevyn käteensä. Ja Pilke, joka sai mummin kasvat loistamaan, oli silmissä edelleen, kun Karre lähti kotiin. Onneksi sairaala oli melkein naapurissa. Hän ehtisi käymään täällä vaikka joka päivä. Pilke, sehän oli melkein kuin valo. Ei ehkä jouluvalo, mutta hyvän mielen valo. Ja hyvä mieli syventyi, kun Karre kuuli mummin huoneesta laulu. tyttönen taivahan osoita tie. Vie meidät seimen luo, missä se lie. Valaisen matkamme viperille, Vienoisen lapsen luo haluamme. Astuessaan ulos sairaalasta huomasi Karre, että taivas oli kirkastunut. Taivaalla tuikki tähdet ja kuu. Tähdet ne olivat samat niin täällä kuin Afrikassakin. Ne tähdet olivat samat täällä kuin silloin ensimmäisenä jouluna Marjalle ja Joosefillekin. Ne antoivat iloa valoa ja näyttivät suuntaa edelleen. Kiitos isä, että tultiin juuri nyt, vaikka ensin valitin. Näin on hyvä. Siunaa meitä ja varjele. Lähetä enkeleitä. Amen huokaisi Karre. Löytyykö jouluvalot? Ja mitä muuta Karrelle tapahtui? Sen sinä kuulet viikon päästä.